Nyt se kuvaa. Sattu! Thank you.
sinne linjan taakse noin pallo. Oh!
Mutta mukaan älä jää taas tänne mokkaamaan. Kuusi jättää puoliskin tässä tai alapuolella. Minkä takia? Nyt joku hei, me lähdetään menemään. Hei, tätä tiiviinä! Minkä takia? Saunaan lähdetään. Kello on nyt puoli. Nyt kun me lähdetään, niin kasilta on sauna. Lake, te laatko vanhempaa? Juoksi, jaksu! Vedolle! Thank you.
Oh, yeah.
Hyvä! Hyvä! Hyvä Sapa! Lähti tolla keskellä! Oh,
mutta mikä sulla on? Vaihto pelaa, ei vittu katoo. Ja ottaa nopee kylmästä. Itke! Itke vaihto! Tuotte tuottaa kreisiä, katsotaan pitää. Joo, joo, Itke, sä oot tulos vaihto. Sä voit ottaa kylmästä kreisiä jalkaan ja jatkaa pelaa. Mitä te säädätte? Pelaa! Jaksaa hei, pari minuuttia vielä. Ei voi perkele taas neljä jätkää seistää tää puolet kentässä. Neljä peliä! Pallo alle, hei! Liikkuu! Liikkuu! Tule, jää!
Hakke loppuu just! Puolella! Tippu, ei koko pakko palo alle jo. Palo alle nyt, hei, loppu jo! Maksu käänny! Sakke Veksi tulee jo! Ei, pelissä jo. Thank you.